Hyppää alas. Kyllä minä pystyn ottaa, minulla on kavereita Oulussa ja tuolla. Kyllä minä pystyn ottaa vastaan. Sinä. Anna koppuki kuitenkin niin. Tulee, hei kaveri, hei kaveri. Minä tiedän sinua. Hei. Anna ota vastaan, kyllä minä tunnen sinut. Hei kaveri. Kaveri tulepa tänne, ihan turha maata siinä niinku pellin päällä. Kyllä minä otan sen vastaan. Tulepa. Kyllä minä tunnen sinut. Ei. Älä hyppää! Älä hyppää! Kyllä minä sinunkin tunnen. Toimintaa. Eikä vittu. Aivan kauheeta. Niin vittu sulalla. Kas siellä on kolme kananpoikaa rivissä. Jätkää lakoo vittu vaan. Kuka hirnuu tuolta? Kuka se oli? Kuka hirnuu? Kuka se oli? Suvi. Sekä Koppo. Suvi Hirno. Ottiko jalasta kiinni?